No niin, morjesta, tultiin elokuvista justiin, oltiin katsomassa tuolla Equalizer 3, jonka on ohjannut sitten Antoine Fuqua, ja sehän on ihan justiin tullut ensi iltaan tuossa viime perjantaina, ja sehän on tietysti, nimestäkin voi päätellä, niin on jatko-osa sitten Equalizerille, ja kuuleman mukaan trilogian viimeinen päätösosa, mutta täällähän on nyt sitten paikan päällä, on tietysti Seistain mamma arvostelee mamma, ja sitten on Apassikin tullut paikalle, morjesta. Missäs Apassi on mennyt? Missäs mä oon mennyt? En yhtään missään. Paljon on ollut töitä ja sun muuta, mutta no niin, enköhän mä ala pikkuhiljaa tässä elpymään. Meillähän oli joku live-ehdotuskin tässä. No niin. Joo, mutta hyvä, että pääsit nyt katselemaan tätä elokuvaa. Ja kato, kun eka ja toka osa oli niin mahtavia, joten kyllä tämä kolmaskin osa ehdottomasti niin kuin piti sitten mennä katsomaan. Niin, joo. Mutta mistä tämä nyt elokuva kertoo? Selitäpä siinä sitten. Mamma selittää. No siinä oli perinteisesti hyvät ja pahat. Niin, kauheasti. Ja rumat. Ei olla muuten kaukana sitä. Joo, mä en oikein sitä taas sitä Washingtonista tykkää, siis kun se oli vähän niin kuin Vin Diesel, mutta niin kuin vanhana jotenkin tai semmoisena, siis se on mies, joka ei sovi mihinkään. Ja sitten se kauheasti tappoi niitä mafiamiehiä, se oli kyllä kiva. Onko sä nähnyt niin muuten ne Equalizer? En ole. Tää oli ensimmäinen. En ole. Siis nähän on ihan loistavia ne Mut siis tää on sama henkinen kyllä siinä mielessä. Siis juonihan tässä on semmonen näin, että se on lähtenyt kotikaupungistaan tuonne Italiaan hoitamaan vähän mafialta jotain rahoja pois. Niin, se ensin alkaa sillä alkukohtauksella, missä vähän niin tiisataan, että mitä niin, se voi ja sitten se ottaa pikkupojalta osumaa 22 kivääriseltä ja sitten se päätyy sellaisen pieneen kylään, sitten, mihin hän sitten niin kuin rakastuu niihin ihmisiin ja kylän niin kuin harmoniaan. Mutta siellä kylässä totta kai sitten myöskin, kun kerran Italiassa ollaan, niin semmoinen pieni mafia on semmoinen siipi siellä sitten vähän terrorisoi sitä kylää ja hän sitten päättää ottaa laitomaan käsinsä ja siinähän se sitten lähtee. Niin. Ja siinähän sitten se Camorra sekoitetaan eli Napolin mafia sitten siihen myöskin just, sitten just isosti niin, että se olisi terroristi. Niin. Mutta ne oli sitten mafia. Ja sitten mä ensin ajattelin, että tämä on joku Italia niin kuin tämmöinen matkailumainos. Siinä oli hienoja maista. Mutta se lähti niin verkkaisesti. Mä odotin, koska ruvetaan koviin juttuihin. Ja se alkoi kyllä hyvin, kun se löi sen pistoolin sen naamasta läpi. Mm. Niin, se ampui näin silmästä ja sieltä ampui. Niin päällä pitää. Joo, aika kivasti. Joo, kyllä. Mutta ei se. Siinä meni niin kauan ennen kuin niin se juoni alkoi niin kuin ihan samaa mieltä. Että semmoinen hiljaa lämpiävä. Tässä oli kolme toimintakohtaa, jotka oli kaikki liian lyhkäisiä. Joo. Ja sitten tässähän oli pää. Siis lähdetään nyt liikkeelle, että tämähän on niin klassinen klinttitarina, että muukalainen saapuu kylään ja sitten siellä rupeaa niin kuin kylän seriffiksi. Ja sitten siis niin kuin mua ihmetytti se, että niin kuin nyt ollaan kuitenkin nykyajassa, ollaan Italiassa, me ollaan kuitenkin Euroopassa, niin siellä ne saa ihan miten temmeltää vaan, kuinka ne haluaa ne hirtti sen yhden. Mutta tämähän oli Satu. Niin. Tämä oli niin kuin, nimenomaan siis perinteinen tämmöinen lännen elokuva. Siis ne hirtti sen rullatuolipotilaan sieltä ikkunasta. Sano vielä, että jättäkää roikkumaan. Jättäkää ruumis roikkuun. Niin kuin, että, eikö joku sano sitä hetkinen? Siellä varmaan niin kuin, oli siellä hätäistuntu jossain satana EU-tuomioistuimilla. Hetkonen, teidän yhdessä toimitaan näin. Mutta katsokaa, ne oli pelon vallassa. Niin. Ne ei uskaltanut kellekään puhua mitään. Nyt ei tapahdu mitään. Mutta eikö niin kuin oikeasti niin kuin tullut kellekään mieleen, että tuossa kylässä on oikeasti aika paha meininki, että siinä tarvitaan muuta kuin se yksi kyttä. Siellä oli tasan yksi kyttä, joka toimi siinä. Mutta ne oli vähän niin kuin lahjottuja. Vähän sitten kaikki. Että se. Ja sen mun mielestä vähän tässä oli turha siis se, että siis siinä oli tämä tämmöinen CIA-muija oli siinä. Siis ihan turha sivu. Se oli turha tarina. Niin. Ihan täysin turha. Siis se oli se Dakota Fanning. Se oli tuossa maailmojen sodassa. Se on vaikka ja missä. Niin. Mutta vähän niin kuin turhaa. Niin kuin. Ei, kun siitähän se lähti purkautumaan. Joo, mutta se sointi niin kato sinne sijaan. Kun mun mielestä tämä niin kuin tarinan ydin on kuitenkin se, että se on siellä kylässä ja auttaa. Niin kuin tätä. Ei se yksin pystynyt, vaan sehän just tuli ne
tuli ne amerikkalaiset sinne ja alkoi niinku tutkia sitä. Hmm. Niin, mutta niinku vähän niinku semmoinen, tarviiko tuossa olla niinku semmoista niinku tämmöistä agenttijännäriä ja terroristojännäriä ja tämmöistä? Joo, siis mun mielestä se niin. Pikkupoika olisi voinut ampua kaikki ne terroristit. No niin. Tai joku vastapuolen pikkupoika. Vastapuolen pikkupoika. Pikkupoikia sota. Mutta se kyllä täytyy sanoa, että aina kun tämä toiminta lähti, niin se oli tosi brutaali. Joo, siis oli. Se oli niinku tosi brutaali. Joo, ja tuntuu, että sillä oikein herkutellaan, tiiäksä, että puukotetaan monta kertaa ja niinku niin lähistetään. Niin kun se otti sen niinku kädestä kiinni ja antoi sen puukottaa oman käden kautta. Niin, niin ja hei, mitä tykkäsit sitten, kun leikattiinkin käsi tosta? Niin joo, se pistettiin jäähän. Ja joutui vielä omaa kätensä vielä viemään jäähän. Niin, ja laittoi sen limusiiniin niin, takaisin. Niin, että me, nyt mennään seuraavaksi sairaalaan. Toivottavasti pystyt vielä liikuttaa paria sormeja ainakin. Ja se oli ihan kohteliasti tehty. Niin, että, kyllä. Joo. Että mutta, niin kuin raju meininki, mutta siis vähän liian myöhään, liian vähän. Niin, niin kuin, joo, kun sä katsot, mitä oli ykkönen ja kakkonen. Niin, niin. Siis sä et ole nähnyt niitä kumpaa, mutta oikeasti kannattaa katsoa. Meidän etenkin se. Niin. Mun mielestä ne kumpikin niin kuin vei, oli parempia esimerkiksi John Wick. Niin. Mutta tämä nyt, tämä kolmonen nyt niinku. Vähän joo. Ja siis niinku, miten kun se oli mainostettu, että niinku, nyt tulee niinku trilogian päätösjakso, niin mitenkään niin? Ei tässä ollut mitään, niinku, mikä päättäisi yhtään niin, mitään. Niin, että sehän päättyi jokin ihme jalkapallon juhliin. Ei siis vähän niinku ehkä, okei, no Denzelikin alkaa olla aika iäkäs, että tuskin se nyt enää niinku menee. Niin ja onto tapa niinku näytellä, kun se oli mua. Niin, kun sehän oli puolet ajassa se käytännössä sillä kepillä, niin. Kepillä haahuille ympäri sitä kaupunkia. Niin, mutta siis ihme ilmeet. Mutta se on, se hahmo on niissä muissakin samanlainen. Se on vähän semmoinen neuroottinen. Tietysti se laittoi aina kaksi. Joo. Kaksi semmoista servittiä. Niin. Arvosana, että niin, miten arvoista. Mä annan kaksi tähteä. Kaksi tähteä, joo. Joo, entä sama. Kaksi. Joo, ei, mä oon ihan samaa mieltä. Siis ykkönen ja kakkonen oli niinku neljän tähden elokuvia. Mun mielestä ne on neljä, molemmat. Joo. Mutta niinku tälle ei oikein voi antaa, koska niinku siis hienot maisemat, hieno niinku idea hyvä, mutta niinku kestää vaan liian niin, kauan. Joo, että mä, ja sitten kun me vielä puhuttiin, että onpas muuten lyhyt, että kun ne muut on kestänyt melkein 2,5 tuntia, niin, että onpas tää lyhyt. Joo, mutta siis ihan hyvä. Tää tuntui helvetin pitkältä. Niin. Joo, siis ihan hyvä, että tää ei ollut mikään 2,5 tuntia meidän. Mä mietin, jos tähän olisi. Mä olin ihan varma, että tähän vielä sotketaan tää rakkaustarina. Niin, koska niin, se alkoi, niin oli vähän niin, oli sillä ilmassa. Se oli vähän pelottavasti. Niin. Joo, mä olin sitten, ei vittu, niin, tätä tulee vielä puoli tuntia. Tässä tulee puoli tuntia nyt sitten, en alkaa kuhertele ja käy siellä ravintoloissa syömässä. Ei. Ja kuuntelee hienoa musiikkia. Niin, mutta sekin oli ihan turha periaatte. Niin, ei niin, se oli. Niin, siis, okei, okay, paitsi että varmaankin niin kun, siis Denzel ja ohjaaja on varmaan ihastunut tähän Alta Montanello, mikä tää nyt oli tää paikka, niin siis hieno paikkahan se oli. Oli ihan saatana. Mutta niin kuin se, että musta vähän tuntui monessa kohtaa, että nyt halutaan niin kuin esitellä tätä mestaa niin kuin tosi paljon. Onkohan niillä ollut jo saatana rahat kiinni sinne? No voi olla. Niin, että tehtiin vähän semmonen ilmainen matkailumainos. Kyllä, se oli mulla niin kuin ensimmäisenä mielessä. Mutta kaksi tähteä, kaikilta varmaan kaksi tähteä, että niin kun, aika keskinkertainen ja siis semmoinen, että ei aika varmaan. Aika liisu. Joo. Sanotaan näin, että tämä unohtuu aika. Joo, ei tarvitse. Mitään sanomaton. Mitään sanomaton, ei oikein, ei tarvitse varmasti enää uudestaan katsella. Nyt tulee ruuat, joten. Sieltä tulee sitten setti ja pöytä. Saatulla. No niin. Kiitos. Vaihdetaanko me paikkaa? Kiitos. Oi. Tämä oli jopa niin lyhyt elokuva, että mulla jäi vielä namejakin. Oho. Se on jo aika hyvä. Kiitoksia tuolla paljon. No niin. Ja kiitoksia kaikille katsojille sitten saman teidän. Palataan seuraavassa videossa sitten. Oh yeah.